tukikohta seurakunta. Kiva, kun olette siellä striimin päässä ja kiva, kun meitä on täällä. Ja ennen kuin aletaan ylistämään, niin siunataan tämä yhdessäolomme, rukoillaan taivaan Isää ja rukoillaan, että Jumala ilmestyy meidän keskuudessamme lauluissa ja puheessa ja että Jumala siunaa myös tuon sunnuntai-koulun, mikä tuolla seinän toisella puolella pidetään. Mutta kiva, kun ollaan kaikki yhdessä. Minun nimeni on siis Liukkosen Jyrki ja tässä on Marjo Pesonen ja Marjana Kellamäki ja sitten A.P. Riekkinen ja Ilkka Blomerus. Ilkka Blomerus ja A.P. Riekkinen siis tässä järjestyksessä. Kiitos Jeesus tästä hetkestä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan kääntyä sinun puoleesi tässä hetkessä. Herra, kiitos siitä, että sinä synnyit yli 2000 vuotta sitten. Tulit maailmaan näyttääksesi tien taivaan Isän luokse. Herra, kiitos siitä, että me saadaan taas tänään miettiä ja rukoilla ja ylistää sinun hyvää nimeäsi. Koska sinä olet kaiken sen ansainnut. Me saadaan kääntää katsemme, Herra, sinuun. Sinä kuolit meidän puolesta ristille, että meillä olisi elämä sinun kauttasi, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan nauttia yhdessä olostamme ja Herra, ennen kaikkea, että sinä olet täällä meidän kanssamme. Siunaa, Herra, tämä yhteys ja siunaa myös sunnuntaikoulu, siunaa jokainen lapsi ja aikuinen, joka Herra sunnuntaikoulua pitää. Kiitos siitä, että siunaat ja oikein niin kuin vahvistat lastenkin ymmärtämystä ja tietämystä ja uskoa sinuun. Kiitos tästä hetkestä. Amen. Kasvojaan etsien,
totisesti oot meidän kanssa tänä iltapäivänä, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sun sanasi sanoo, että missä kaksi tai kolme on koolla minun nimessäni, siellä minä olen teidän keskellänne. Kiitos, Herra, siitä, että sä oot luvannut olla ja sä olet meidän keskellä. Ja kiitos, Herra, siitä, että sun sanasi myös sanoo, että tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekevät ja työn painamat ja raskautetut ja raskaana olevat varmaan myöskin ja kaikki muut, että minä annan teille levon. Kiitos, Herra, että sä oot luvannut antaa meille levon ja sä oot luvannut olla meidän kanssa. Kiitos, että meidän ei tarvi itse pinnistellä ja ponnistella, vaan sun armosi ja sun rakkautesi, Herra, kantaa tänäänkin. Sinä taistelet meidän puolesta. Otetaan vielä, missä kaksi tai kolme. Missä kaksi tai kolme? Sanoit, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Hän on alku ja loppu. Hän on ensimmäinen ja viimeinen. Ja hänelle on annettu valta. Yksin hänellä on valta antaa syntejä anteeksi. Yksin hänellä on valta tuomita. Yksin hänellä on valta pelastaa ja parantaa. Ei kenelläkään ihmisellä. Kenelläkään ihmisellä ei ole sun elämän yli valtaa eikä oikeutta, ainoastaan hänellä. Siinä mielessä voit olla turvallisella mielellä, koska hän on voittanut kuoleman. Hän on voittanut paholaisen vallan ja kuoleman vallan ja tuonut meidät valkeudesta, pimeydestä valkeuteen niin päin. Jumalan pojan valtakuntaa ja hän on tie, totuus ja elämä. Sinä olet alku ja loppu. Koskettaa taivaan tunteessa.
Herra, meidän ei tarvitse pelätä ketään. Meidän ei tarvitse pelätä ihmisiä eikä mitään, koska hän on alku ja loppu. Ja hän on se, jolle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Älä anna kenenkään ihmisen sua ahdistella, äläkä aiheuttaa sulle tuskaa, äläkä pelkoa, koska hänellä ei ole todellista valtaa sun elämän ylle. Todellinen valta on Jeesuksella Kristuksella. Saanko tähän aamen? Amen. Yes. Seuraavaksi lauletaan ihana virsi Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Ja tässä turvaudun kollegaani Marjo Pesoseen, koska hän osaa tämän paremmin. Minä yritän säestää Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Mun mielestä tässä on ihanat sanat. Olemme kaikki hiljaa kätketyt. Me saamme luottaa uskolliseen luojaan yhdessä käydä uuteen aikaan nyt. Jeesus, että siunaat tämän päivän, siunaat Markun puheen ja kaikki mitä täällä tapahtuu, siunaat jokaista, Herra. Avaa meidän sydämemme ja korvamme kuuntelemaan, vastaanottamaan, mitä sinä haluat meille tänään puhua. Ja siunaamaan Maken puheen. Aamen. Tervetuloa tänään Jumalan palveluksi. Mä siirtelen näitä telineitä pieni hetki. Mä menen tänne kohti ristiä, koska siellä on turvallista olla. Ja se on hyvä paikka myöskin tätä puhetta ajatellen. Meidän ei tulisi ikinä joutua sivuun ristin evankeliumista Kristuksen työstä. Eikö näin? Ei ole mitään muuta evankeliumia meille annettu, eikä mitään muuta pelastusta, ei mitään muuta keinoa päästä Jumalan yhteyteen. Tänä aiheena, tämä sanon sen aiheen vasta hetken päästä, minä luen Raamatun kohdan, joka johdattaa meidät tähän. Se on Johanneksen evankeliumista luku 6,
ja jakeesta 35. Jeesuksen sanoja. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä. Sille, joka tulee minun luokseni, ei koskaan tule nälkä, ja sille, joka uskoo minuun, ei koskaan tule jano. Mutta minä olen sanonut teille, vaikka olette nähneet minut, te ette kuitenkaan usko. Jokainen, jonka isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en heitä ulos. Minä en ole tullut taivaasta toteuttamaan omaa tahtoani, vaan lähettäjäni tahdon. Lähettäjäni tahto on, etten kadota yhtäkään niistä, jotka hän on minulle antanut, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Minun isäni tahto on, että jokaisella, joka näkee pojan ja uskoo häneen, on iankaikkinen elämä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Näin sanoo Jumalan sana. Mä palaan vielä tuohon kohtaan myöhemmin. Meidän teema tässä kuussa on armollisuus, joka on perustavaa laatua oleva arvo tässä tukikohtaseurakunnassa. Toisin sanottuna, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Yksi semmoinen, että tule sellaisena kuin olet. Tule Jeesuksen luokse semmoisena kuin olet ja tule meidänkin luoksemme sellaisena kuin olet. Me ollaan puhuttu tästä paljon vuosien varrella ja tässäkin kuussa Rauno ja Jyrki on jo puhunut ja aloittanut tätä sarjaa. Kiitos teille hyvistä puheista tähän liittyen. Ja mä mietin kanssa, että mitä mä puhuisin. Tämä on rakas aihe mulle. Mikä on se, mistä Jumala nyt puhuu tänä päivänä? Ja mä huomasin, että mä haluan palata tänään samaan kysymykseen, joka kirkastui mulle vuonna 2013, kun mun uskonelämä oli todella vaikeiden kysymysten äärellä. Ja se kysymys on, että hyväksyykö Jumala minut? Ja tämä kysymys saattaa olla sullekin tällä hetkellä ajankohtainen. Olitpa täällä taikka siellä netin ääressä. Kuka tietää? Ja se voi tulla vaikka minkälaisten olosuhteiden ja tilanteiden ja ajatusten kautta. Ja tämä kysymys oli ilmassa myös perjantaina Tampereella, kun me oltiin Marianan kanssa mukana Patrik Tiaisen kirjan Taivaan ja helvetin välillä julkistamistilaisuudessa. Ja siinä kirjassa, mä näytän tässä, mulla on se kirja. Näin näyttää tuonne kameralle päin. Tämmöinen ei liian paksu, semmoinen kuitenkin, että se lukee suht nopeasti. Mikä tämä kirja on, niin siinä 7 nuorta uskovaa kertoo omasta elämäntarinansa ja uskon ja kutsumuskamppailusta, joka on aiheutunut siitä, että he eivät ole heteroseksuaaleja. Ja se on ollut tosi vaikea kysymys heidän koko elämänsä ajan. Ja minä ja Marianna ollaan kirjoitettu loppusanat niin kuin tämmöisen tilanteen vanhempien näkökulmasta. Tämä kirja ei ole mikään teologiateos, eikä se ehdota mitään uutta voimallista oppia. Että te, jotka pelkäsitte nyt, että mikä tämä kirja on, niin tämä ei ole mikään oppikirja niin sanotusti. Sinun ei tarvitse pelätä sitä millään tavalla. Se on vaan kokoelma rehellisiä tarinoita tosi vaikeista asioista. Ja me toivotaan, että tämä auttaisi monia nuoria, jotka tällä hetkellä kamppailevat näiden asioiden kanssa, ja myös vastuunkantajia, esimerkiksi minua ja monia meitä muita, jotta he ymmärtävät, että mistä ihmiset heille kertovat, kun on tällaisia kamppailuja. Aikaisemmin mainosti jo sitä kirjaa, jossa Jyrki on mukana, tämä kutsumuskoetuksella. Tämä on ikään kuin vähän erilaista vinkkelistä, monenlaisia kutsumuskipuiluja myöskin. Ja tätä on mulla muutama kappale saatavalla, parinkympi hinta on, mutta voitte myös ostaa nettikaupoista, jos teitä kiinnostaa. Mutta pienen mainoksen jälkeen palataan takaisin aiheeseen, hyväksyykö Jumala minut? Sulla saattaa olla elämässäsi kokemuksia ja tilanteita ja omia tekoja, mitä sä oot tehnyt. Ihan niin kuin syystä saatat omasta mielestäsi ja ehkä muidenkin mielestä ajatella, että voisinko kelvata Jumalalle. Voit olla jopa varma siitä, että en kelpaa, ihan varmuudella en kelpaa Jumalalle. Ja jos sä näin ajattelet, niin sulle saattaa tulla semmoinen olo, että ei kannata edes yrittää mitään. Ja voi olla, että sä et kelpaa edes itsellesikään, etkä läheisellesi, miten sitten voisit kelvata Jumalalle. Mä haluan sun kuulevan, mitä Raamattu kertoo näistä aiheista. Mun ei tarvitse kauhean paljon selitellä, mitä Raamattu sanoo. Mä luen uudestaan vielä
tuosta tuon muutaman jakeen kohdasta, mitä äsken luin. Ja 37 siitä Johanneksen evankeliumi 6.37. Jeesus sanoo näin, jokainen, jonka isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, en minä ikinä heitä ulos. Ja 39. Jeesus sanoo, että lähettäjäni tahto on, etten kadota yhtäkään niistä, jotka hän on minulle antanut, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Tämä Jumalan tahto, hän ei halua kadottaa sinua. Olit missä tahansa. Ajattelit mitä tahansa. Jumala ei tahdo sua kadottaa. Mutta on monia asioita, jotka on saanut ehkä sut tuntemaan ja minut tuntemaan, jonkun meidän lähimmäisemmästämme tuntemaan, että tämän kysymyksen, hyväksyykö Jumala minut? Ja yksi syy voi olla se, että kukaan ei ole hyväksynyt sinua koskaan. Tällaisiakin ihmisiä on ja tällaisia tilanteita on. Ehkä sinä, joka olet kuuntelemassa, saatat olla tässä tilanteessa, koet näin. Ja psalmeissa puhutaan paljon tällaisista tilanteista, ja otan lyhyen katkelman psalmista 27, jae 7 eteenpäin. Psalmi 27 ja 7 eteenpäin. Kuule ääneni, Herra, kun huudan, ole minulle armollinen ja vastaa minulle. Sydämeni vetoaa sinun sanasi, etsikää minun kasvojani. Herra, minä etsin sinun kasvojasi. Älä kätke minulta kasvosi, älä työnnä vihassa pois palvelijaasi. Sinä olet ollut minun apuni, äläkä hylkää minua, Jumala, minun pelastajani. Vaikka isäni ja äitini minut hylkäisivät, Herra ottaa minut hoiviinsa. Ja tämä on aika pysäyttävä ajatus. Voiko Jumala olla tällainen, että vaikka ne lähimmäiset ihmissuhteetkin olisi olla sellaisia, että et ole kokenut hyväksyntää, niin silti Herra ottaa minut hoiviinsa. Ja voi olla, että sä oot jäänyt ehkä vaille rakkautta. Voi olla, että et edes tunne omia vanhempiasi. Voi olla koulukiusaamista, voi olla hyvin rankkoja parisuhdekokemuksia ja niin edelleen, jotka on saanut tuntemaan sut, että ei kukaan hyväksy minua. Mutta sinua juuri Jumala rakastaa. Juuri sinua Jumala rakastaa. Äärimmäisellä rakkaudella. Jakeessa 13 on toivorikkaat sanat ja 14. Mutta minä uskon näkeväni Herran hyvyyden elävien maassa. Odota Herra, ole luja ja olkoon sinun sydämesi rohkea. Odota Herraa. Ja muista se, että Herra haluaa ottaa sinut hoiviinsa. Nämä on tosi vaikeita juttuja. Mulla ei ole itselläni kokemusta näin rankoista jutuista, koska mulla on aina ollut rakastavat vanhemmat. Mutta mä tiedän, että monilla on ollut tilanteita, jossa tämäkin asia on jäänyt puuttumaan. Ja voi olla erilaisia, esimerkiksi kiusaamiseen liittyviä asioita, joka on vienyt kokonaan itsetunnon. Ajattele sitä, että Herra ei halua hylätä sinua, hän haluaa ottaa sinut hoiviinsa. Toinen mahdollinen asia, mikä on saanut sut ehkä tuntemaan, että hyväksyykö Herra minut, hyväksyykö Jumala minut, on se, että ajattelet ehkä niin, että olen liian syntinen. Olen liian paljon tehnyt pahoja asioita. Resonoiko tämä lause sun kohdallasi? Oletko itse rikkonut toisia ihmisiä vastaan? Kenties pahoja sanoja, pettämistä, valehtelua, kenties rikoksia, pienempiä tai suurempia asioita, kaksoiselämää toisen selän takana, taloudellisia, pienempiä tai suurempia väärinkäytöksiä, mitä tahansa. Jotain, joka olet laittanut ehkä jonkun muun ihmisen kärsimään, tai kenties olet tehnyt itsellesi jotakin, jota kadut. Mä haluan sun miettivän, että ajatteletko, että joku kenties on täysin synnitön. Joku meistä ihmistä on täysin synnitön. Tai riittävän vähän syntinen. Raamattu sanoo, ja tämä on meille kaikille, minut mukaan luettuna, kaikki ovat syntiä tehneet. Ja kaikki ovat vailla Jumalan kirkkautta. Sillä
Jumalan mitta-asteikko on aivan täydellinen. Jos Jumala ottaa, niin kuin, mites pitkään rullamitta, josta nyt mahtuu taskuun, onko rakennusala ihmisen 10 metrin rullamitta, saattaa olla siellä ylärajoilla, mikä vielä taskuun menee. Jumala vetäsee sen ja mittaa sun vanhurskauden, mitä sä oot itsessäsi, niin siinä ei kuule milliasteikkokaan riitä. Ja 10 metrissä on 10 kertaa 100 senttiä kertaa 1000 millimetriä. Vai onko se peräti 10 000 millimetriä. Sun ja mun vanhurskaus ei ole edes sitä yhtä pientä jakoa siellä. Edes sitä yhtä millimetriä. Mutta onko siis kenelläkään mitään toivoa? Mutta Jumalan vastaus on tämä. Kuuntele, mitä Jesajan kirjan luvussa 1 jakeessa 18 sanotaan. Jumala sanoo niin, tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme. Eli Jumala on siis kiinnostunut meidän teoista jopa ikään kuin oikeudenkäynti mielessä. Ja tämä saattaa tuntua pelottavalta. Jumala kun havittelee ikään kuin tuomioistuin käytäntöä meitä vastaan, jossa me ollaan niin kuin vastaamassa teoistamme. Niin, tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Mutta mitä hän sanoo? Minkälaisilla saatesanoilla? Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Ja tähän meille Uusi testamentti kertoo, että miten tämä on mahdollista. Se ei ole mitenkään muuten mahdollista. Ei meidän omissa teoissa, meidän tekomme ja syntimme ovat veriruskeat ja purppuranpunaiset. Ne näkyy kauaksi. Sen takia ambulansseissakin on näitä neonpunaisia värejä. Ne näkyy kauaksi. Meidän synnit näkyy Jumalan silmässä todella kauaksi. Mutta hän lupaa, että hän tekee jotakin, jonka ansiosta ne voivat muuttua villanvalkeiksi. Ja mikä se on? Se on Jeesuksen sovitustyö. Ja lyhyesti sanottuna se on sitä, että siellä ristillä, jonka lähelle mä menin, Jeesus, Jumalan poika, tuli ihmiseksi, otti sijaiskärsimyksen sinun synneistäsi. Eli Jumalan tuomioistuimessa on mahdollista ottaa kärsivättäväksi toisen rangaistus. Se riittää hänelle. Mutta sen, joka ottaa kärsittäväksi nämä rangaistukset, täytyy olla sellainen, joka ei tehnyt itse mitään syntiä, ei itse mitään virhettä. Ja ainoa, joka tämän kriteerin täyttää, oli Jeesus. Ja hän otti kaikkien synnit kantaakseen, vei ne ristille ja se oli maksettu. Ja tämän ansiosta on mahdollista, että sun teot voi tulla siitä ambulanssin väristä villanvalkoiseksi. Tässä maisemassa villanvalkoinen enää näykään kovin kauaksi. Pientä lunta on tullut tuonne maisemaan. On monta semmoista kohtaamista Jeesuksen ja ihmisten välillä, ihmistä, joka tietää olevansa kaikkien ihmisten, muiden ihmisten silmissä ja omassakin mielessään syntisestä alinta kastia ja tuomioalaisia. Siellä on monta kohtaamista. Esimerkiksi fariseus ja syntinen nainen. Mä referoin näitä, mä en pysty lukemaan näitä kaikkia asioita täältä suoraan, koska on niin monta raamatun kohtaa tässä, mutta 7:36-50, eli Luukkaan evankeliumin 7:36, voitte sieltä katsoa. Asetelma oli tämä, ja me monesti löydämme itsemme jossakin kohdassa tästä. Tässä on kolme hahmoa. Eräs fariseus pyysi Jeesusta syömään kanssa, ja hän meni fariseuksen kotiin ja asettui aterioimaan. Siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Hän sai tietää, että Jeesus oli aterioimassa fariseuksen talossa, ja hän toi mukanaan alabasteripullon, joka oli täynnä tuoksuöljyä. Hän asettui itkien Jeesuksen jalkopäähän ja alkoi kyynelillään kastella hänen jalkojaan. Sitten hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Ja mitä nämä henkilöt oli? Tässä oli siis Jeesus, Jumalan poika. Tässä oli semmoinen nainen, joka... En tiedä, mitä se tarkoitti. Oliko prostituoitu ehkä, osaatko Jyrki sanoa tarkemmin, olisiko tämä yksi mahdollisuus. Ja sitten siellä oli nämä
sen ajan uskonnollinen ja kirkollinen eliitti samalla aterialla. Yhtäkkiä sinne pelmahtaa tämmöinen nainen, jota kaikki inhosivat, ja hän yhtäkkiä siellä pöydän ääressä pussailee Jeesuksen jalkoja, kyynelehtii ja hiuksillaan kuivailee niitä ja laittaa jotain rasvaa tai öljyä. Joku, te, jotka teette Israel-asioista, enemmän voisitte sanoa, minkälainen viskositeetti tässä öljyssä oli. Mutta kuitenkin näin niin kuin nykypäivänä. Meillä ei ole täällä öljyä kasva, mutta aika hurja tilanne. Voisin kuvitella, että jos tänä päivänä meidän johtajiston kokouksessa tulisi tämmöinen tilanne vastaan, niin kyllä me kauhistuttaisiin, että mistä on kyse. Mutta Jeesus ei kauhistunut vähääkään. Hän tiesi tämän naisen. Hän näki hänen sydämensä, kuinka hän huomasi, että hänelle mitään toivoa. Hän oli periaatteessa jo kuolemantuomion alainen sen aikaisessa maailmassa. Hänet oltaisiin voitu kivittää kadulla. Hänen ainoa toivonsa oli tulla Jeesuksen jalkojen juureen. Ja Jeesus tarttui tähän ja esitti vertauksen, että Simonelle, joka oli kutsunut hänet, että jos olisi rahalaajanalla kaksi velallista, toinen 500 denaria auki ja toinen 50, ja kummallakaan ei ole maksaa, ja hän antaa molemmille velan anteeksi, niin kumpi niistä velallisista, jotka saa velan anteeksi, rakastaa sitä velanantajaa enemmän, niin Simon sanoi, että luulisinpa, että se, jolle annettiin enemmän anteeksi. Jeesus sanoi, että oikein sinä ratkaisit. Ja hän kertoo, voitte lukea sieltä, kuinka hän osoitti sen, että tämä nainen, joka ei mitään muuta pystynyt, hän turvautui Jeesukseen ja sen perusteella hänelle annettiin anteeksi. Jae 47. Sen tähden hän sanoi sinulle, hänen paljot syntinsä on annettu anteeksi sen vuoksi, että hän rakasti paljon, mutta ne, joille annetaan vähän anteeksi, rakastavat vähän. Sitten hän sanoi naiselle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Mutta tämä oli pöyristyttävää paikalla oleville fariseuksille, jotka sanoivat, että kuka tämä on, joka antaa syntejäkin anteeksi. Mutta ajattele, sinä, joka koet, että olet liian syntinen, Jeesus näkee sut eri tavalla kuin ihmiset. Jeesus näkee sut eri tavalla kuin elämässään onnistuneet tai itsevarmat ihmiset. Jeesus näkee sut sellaisena kuin olet. Mikään ei ole häneltä piilotettua. Hän tietää tasan tarkkaan, mitä sä oot tehnyt, mitä sä oot ajatellut, mitä oot jättänyt tekemättä. Kaikki sun syvimmätkin asiat. Ja hän haluaa kutsua sut luokseen turvautumaan häneen. Hän tahtoo siellä antaa sinulle syntejä anteeksi. Täällä on monta tämmöistä vastaavanlaista tilannetta, joita Jeesus kohtasi. Ja esimerkiksi Sakkeus, joka oli yksi tällaisia maanpettureita siellä Jeesuksen aikaisessa maassa, eli vihollisvaltion palveluksessa oleva verojen kerääjä ja tullimies. Tietyllä tavalla, että jos Suomikin miehitettäisiin ja sitten täällä jotkut suomalaiset asettuisivat sen miehittäjävaltion palvelukseen keräämään meiltä tavalliselta suomalaiselta rahaa valloittajille, niin voitte kuvitella, minkälaisen vihan kohteena tuo ihminen olisi ja miten moraalittomana häntä pidettäisiin. Niin Jeesus tuli tällaistakin miestä etsimään. Hän sanoi Luukkaan 19. luvussa, Sakkeus ja 5. Sakkeus tulee nopeasti alas, koska hän oli mennyt puuhun tähyilemään, missä Jeesus on. Sillä tänään minun pitää olla sinun kodissasi. Ja jakeessa 10 Jeesus sanoo, sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Ja mä haluan sanoa meille kaikille uskoville, älkää estäkö heitä, jotka haluaa Jeesuksen luokse tulla ja turvautua häneen, etsiä häntä viimeisessä hädässä elämässään. Päästäkää heidät Jeesuksen luokse. Koska siinä puhutaan ihan kirjaimellisesti ihmishenkien ja sielujen pelastumisesta ja pelastamisesta. Täällä on paljon kohtia. Mä katson tuossa kelloa, niin mä en halua liian paljon käyttää tähän kohtaan aikaa, vaikka se on todella tärkeää. Täällä löytyy Luukkaan evankeliumi, esimerkiksi 15. luku on täynnä. Vertaus kadonneesta lampaasta, vertaus kadonneesta hopearahasta, vertaus tuhlaajapojasta, ja eräs on semmoinen hyvästä paimenesta. Jos jollakin on lammaslauma, jossa on 100 lammasta, ja puhutaan nyt sitten semmoisesta hyvin erämaisesta alueesta, niin kuin tuossa
ajanlasku alussa, jossa on karhuja, leijonia, kaikenlaista muuta. Ja sitten huomaa, että yksi puuttuu, niin voisit ajatella, että se on tilastotappio. Että ei voi mitään, että leijonankin täytyy saada syödä. Mutta se hyvänpäiväinen asenne on semmoinen, että hän lähtee etsimään sitä yhtä, koko ajan 99 johonkin ja lähtee sieltä vaarallisesta paikasta hakemaan taskulampuja tai kenties hyvällä paimenella, olisikohan sillä ollut samanlainen Lumoniten otsalampu kuin mulla, jossa on 3500 luumenia. Tai ehkä hänellä oli se huippumalli, jossa on 6500. Mä veikkaan, että hän ehkä hyvä paimen valitsee sen, jossa on 6500 luumenia. Lähtee etsimään sitä, missä se vikisee se pieni karitsa siellä jossakin puskassa. Ja tämmöinen juuri Jeesus on sinunkin suhteesi. Saatat olla se, jota ajattelet, että kukaan ei minua etsi. Mutta Jeesus etsi. Jeesus pistää sellaiset valonheittimet päälle, että sä löydyt. Antaudu hänelle, kun hän löytää sinut. Tie ristille on tasainen ja sinne kaikki saa tulla. Ja tule sinäkin synteinesi ristijuurelle, jossa ei ole matkatavarasäilytystä, vaan sinne ne jätetään. Jumala tahtoo ottaa sut vastaan, kun käännyt teiltäsi, käännyt synneistäsi, otat Jeesuksen vastaan, hän antaa sinun syntisi anteeksi. Ja me muut ei saada asettaa ristin ympärille aitoja, vallihautoja, tiesulkuja tai tullipisteitä. Meidän seurakunnat ei saa olla sellaisia kuin tällä hetkellä on tiettyjä Euroopan maiden rajat ja muidenkin maiden rajat, jossa piikkilankaa lisätään ja lisätään ja lisätään. Siihen on monenlaisia syitä, enkä mä lähde tuomitsemaan niitä piikkilankoja millään tavalla, enkä ottaa siihen kantaa tässä, mutta mä tarkoitan sitä, että samanlaista ei saa olla meidän sydämen ympärillä, ei saa pystyttää ristin ympärille piikkilanka-aitoja, ei saa kaivaa vallihautoja ja laittaa siihen jotakin tullimiestä tai naista, vaatimaan jotakin ennen kuin sinne ristijuurelle pääsee. Pidetään vapaa pääsy ristijuurelle. Jeesus Kristus haluaa vapauttaa, muuttaa ja antaa uuden elämän. Täällä otettiin, oliko se viime kerralla vai toisessa kerralla, tämä hyvä kappale Ristin luona. Se varmaan löytyy tuolta YouTubestakin, jossa sanotaan, että ristin luona kiusatulla, langenneilla vaivatulla, paras paikkaan, siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden. Ristin luota pois. Ristin luona ainoastaan synnin turmelusta vastaan voitto saatuaan. Ristin luona ainoastaan isä armahtavi lastaan. Rauhan julistaa. Ristin luona kiusatulla paras paikka on. Kattokaa YouTubesta, ja sehän oli meillä toisessa kerralla, muistaakseni laulettiinkin täällä, eikö ollutkin, kun Rauno puhui. Mutta on muitakin syitä, minkä takia ajattelet ehkä, että Jumala ei voi hyväksyä sua. Yksi voi olla semmoinen, että ajattelet niin, että en alkuunkaan pysty siihen, mitä Jumala minulta odottaa. Oot ikään kuin semmoisen tehtävän tai jutun ääressä, ajattelet, että tätä Jumala haluaa minulta, mutta mä en pysty siihen. Ja Raamatussa on monia kertomuksia, niin kuin Joona ja Mooses ja monia muita, jotka pakenivat näitä tehtäviä, joita Jumala heiltä odotti. Ja se saattaa saada sut tuntemaan siltä, että nyt Jumala ei voi enää hyväksyä mut, koska mä oon painut tätä tehtävää. Siellä on rikas nuorukainen Markuksen evankeliumissa luvussa 10 ja 17. Katsotaan, mitä hänelle tapahtui. Jeesuksen lähtiessä jatkamaan matkaa muuan mies juoksi hänen luokseen, polvistui hänen eteensä ja kysyi, hyvä opettaja, mitä minun on tehtävä, että perisin iankaikkisen elämän? Ja tämä nuori mies esitti Jeesukselle CV:nsä, laittoi portfolion näytille. Tässä on hyviä asioita, joita on tehnyt. Olen toteuttanut kaikkia käskyjä ja kaikki, että onko nyt hyvin kaikki jutut. Ja hän halusi päteä. Mä näen tässä niin paljon itseäni. Mä oon halunnut olla myös Jeesuksen edessä kympin oppilas. Ja sitten on joutunut huomaamaan sen, että Jeesus on niin kuin tälle nuorukaiselle. Jeesus katsoi hänen, rakasti häntä ja sanoi, yksi sinulta puuttuu.
Mene ja myy kaikki, mitä sinulla on, ja anna rahat köyhille, niin sinulla on aarre taivaassa. Tule sitten ja seuraa minua. Mutta mies synkistyi siitä puheesta ja lähti pois murheellisena, sillä hänellä oli paljon omaisuutta. Mitä on se omaisuus, jota sulla on? Eihän sulla välttämättä ole tuollaisia rahoja kuin tällä rikkaalla nuorukaisella, mutta sulla voi olla muuta. Sulla voi olla sosiaalista pääomaa, ystäviä, vaikutusvaltaa, asemaa, jonka sä pelkäät menettäväsi, jos sä lähdet seuraamaan Jeesusta ja tekemään sitä, mitä hän sulta odottaa. Opetuslapset hämmästyivät jakeessa 26 ja sanoivat, kuka sitten voi pelastua, jos näin tiukkaa on, että Jeesus sanoo, että mene ja myy kaikki, mitä sinulle, tule sitten ja seuraa minua. Jeesus katsoi heihin ja sanoi, ihmisille se on mahdotonta, mutta ei Jumalalle, sillä Jumalalle on kaikki mahdollista. Ja on hyviä asioita, jotka saattaa tuntua mahdottomilta esteitä Jumalan tahdon toteuttamiseksi. Suku, raha, vaikutusvalta, kenties sun oppineisuus. Voiko Jumala hyväksyä, mutta jos en pääse näiden epäilysteni, pelkojeni, mitä mä menetän tässä yli? Voiko Jumala hyväksyä silti mut? Niin kuin tässä sanottiin, Jeesus sanoi, ihmisille se on mahdotonta, mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Älä pelkää. Jumala valmistelee sut paikkaa, jossa sä voit latoa pöytään, että tossa on kaikki. Mä itse muutaman kerran elämässä sanonut Jumalalle sen, että ota kaikki. Haluan tänäkin päivänä seisoa sen päätöksen takana. Mutta ei se ole tapahtunut siksi, että mä olisin niin jotenkin, mulla on semmoinen itsekuri, että osaan tämmöisiä päätöksiä tehdä. Vaan mä oon todennut, että se on parasta. Kellään muulla ei ole tarjota mitään semmoista, mitä Jeesuksella on. Enkä mä aina tiedä, mitä se tarkoittaa, jos mä sanon, etkä sä tiedä. Jos sanot, että okei, menköön sun tahtosi mukaan. Se voi pelottaa. Mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Hän voi rohkaista sua siihen, että mä otan vastaan sen, mitä sulla on. Ja mä haluan rohkaista myös, että se tulevaisuus ei ole semmoinen ahdistuksen ja pelon täyteinen, jos ei mitään toivoa, jos annat Jumalalle kaiken, vaan päinvastoin. Sitä kautta sä saat nähdä rikkaita asioita. Totta kai saat nähdä kyyneleitä, saat nähdä vaikeita tilanteita, mutta saat nähdä Jumalan voiman niissä tilanteissa. Ehkä ajattelet, neljäs kohta, olen liian epäilevä, eikä mulla uskoa. Katsotaan yhtä opetuslasta, Johannes 20. Ja 24. Kun Jeesus oli kuollut ja ylösnoussut, niin yksi opetuslapsi järkeili niin, että ei se on mahdollista, ei kukaan voi nousta ylös. Vaikka Jeesus oli puhunut siitä, niin se oli silleen, että ei, tämä on mahdollista, tämmöistä ei voi tapahtua. Koska koskaan näin ei ole tapahtunut, niin eipä tapahdu nytkään. Ja 25. Toiset opetuslapset kertoivat hänelle, me näimme Herran, mutta Tuomas sanoi, en usko. Jos en itse näe naulan jälkeä hänen käsissään, pistä sormeani niihin, ja jos en pistä kättäni hänen kylkeensä, minä en usko. Hän oli päättänyt olla uskomatta, eihän tämä ole mahdollista. Kaikki on mennyttä. Mutta viikon kuluttua, kun he olivat taas koolla, ja Tuomas oli toisten joukossa, ovet olivat lukossa, mutta yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellä ja sanoi, rauha teille. Sitten hän sanoi Tuomaalle, älä ole epäuskoinen, vaan usko. Silloin Tuomas sanoi, minun Herrani ja Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sinä uskot, koska sait nähdä minut. Autuaita ovat ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Mutta Jeesus oli valinnut tämän Tuomaksen olemaan opetuslapsensa. Ja hän tietoisesti antoi Tuomaksen tulla tähän tilanteeseen, jossa hän itse kuoli, haudattiin. Ja sitten ei ollut mitään tietoa, mitä nyt tapahtuu, vaikka Jeesus oli kertonut, että hän nousee kuolleista. Mutta koska kukaan ei ollut ikinä noussut kuolleista, hän piti sitä mahdottomana. Hänellä ei ollut uskoa siihen. Mutta Jeesus armahti häntä. Hän ei sulkenut häntä ulos, vaan kohtasi hänet. Ja sanoi, että tässä mä olen. Voi olla, että sun kohdalla on joku epäilys, joka kalvaa sua tässä uskoasiassa.
Mutta muista, että Jeesus valitsi apostoliksi epäilijän. Jos hän valitsi näin tärkeäseen tehtävään epäilijän, niin miksei hän voisi valita sinua myös olemaan kanssaan? Hän tuntee sut ja hän haluaa vahvistaa sua. Ja Raamattuhan sanoo meille seurakuntana Juudan kirjeessä ja luvussa 19 jae 22. Ja armahtakaa niitä, jotka epäilevät, pelastakaa heidät tulesta temmaten. Ei ole ainoastaan sun velvollisuutesi, vaan koko meidän seurakunnan ja uskovien tehtävä on olla vahvistamassa ja tukemassa sua. Niin kuin Tuomaskin oli näiden muiden apostolien kanssa silloin, kun hän epäili. Sekään, että sä oot epäilevä, ei saa Jumalaa hylkäämään sua, vaan hänellä on sulle suunnitelma. Ja vielä viimeisenä kohtana, tämmöinen pelko, että mä tuun kuitenkin epäonnistumaan. Jos mä nyt kaikista epäilyksistä ja kaikista syntisyydestäni pääsen jotenkin yli ja uskon Jumalan armoon, mä menen eteenpäin, sitten kuitenkin tämä kosahtaa jossain vaiheessa. Mä tuun epäonnistumaan, mä tuun lankeamaan. Mä en tuu täyttää niitä mittoja, mitä Jumala haluaisi multa. Mitä sitten, kun mä epäonnistun tulevaisuudessa? Sittenkö Jumala mut hylkää? Mitä jos kaikki alkaa hyvin, mutta mä sitten mokaan? Enkä mä uskalla luvata Jumalalle, että mä pysyn päätöksessäni enkä horju. Kannattaako edes yrittää? Jos tää kysymys resonoi ja nämä vuorosanat resonoi sun sydämessäsi, niin mä haluan sun kuulevan Jumalan sanaa. Kannattaako sun yrittää? Hylkääkö Jumala sut? Mikä on se asia, joka saa sut tuntemaan näin? Mutta kuuntele, mitä Raamattu sanoo. Ensimmäinen Timoteuskirja 40. Ei, 40. Ahaa, mä kokeilin, että moniko tietää. 4 ja 10, eikä 40. Ensimmäinen Timoteuskirja 4 ja 10. Siksihän me teemme työtä ja kilvoittelemme, että olemme panneet toivomme elävään Jumalaan, joka on kaikkien ihmisten pelastaja, varsinkin uskovien. Ja tässä on mulle ohje, tätä käskeä ja opeta, on seuraavia. Jumala on kaikkien ihmisten pelastaja, varsinkin uskovien. Eli sä saatat pelätä, että Jumalan armo toimii vaan sillä hetkellä, tai toimii vaan sillä hetkellä, kun mä tuun uskoon. Mutta sen jälkeen, jos tapahtuu jotakin, niin armoa ei enää tunneta. Ja jotkut ehkä saattaa opettaakin sillä tavalla vähän siihen suuntaan tai antaa ymmärtää, että sulla on tämä yksi mahdollisuus. Ja sitten hommat ei enää toimi samalla tavalla. Mutta mä haluan lohduttaa sua Jeesuksen, tai Raamatun sanoilla, mitä Timoteuskirjassa on, että me olemme panneet toivomme elävään Jumalaan, joka on kaikkien ihmisten pelastaja, varsinkin uskovien. Me uskovat tarvitaan myös pelastusta, me tarvitaan myös sitä, kun me langetaan ja epäonnistutaan ja koetaan, että meistä on mihinkään, meidät pitää pelastaa monta kertaa elämässä, jos ymmärrätte. Jeesus on jo kerran kuollut, ei Jeesuksen tarvitse kuolla monta kertaa, mutta me tarvitaan se kokemus, että vielä tämänkin jälkeen, Jumala voi ottaa mut käsiinsä. Aattele Pietari, joka oli toinen ongelmallinen opetuslapsi Jeesuksella. Hyödyllinen myös, mutta hyvin ongelmallinen. Jeesus sanoi Luukkaan evankeliumin luvussa 22 ja 32. Otetaan vielä 31. Simon, Simon, saatana on tavoitellut teitä valtaansa seulakseen teitä niin kuin viljaa, mutta minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi raukaisi tyhjiin, ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljiäsi. Ja Jeesus ennusti ja tiesi jo etukäteen, että Pietari, joka jotenkin tako rintaansa, että minä en ikinä jätä sua Jeesus, mä taistelen sun puolesta ja kaikkea tällaista, heilutteli vähän miekkaakin, mutta kun tosin paikka tuli, hän kielsi Jeesuksen. Eli hän, jos voin sanoa, että sydämenuskolla tullaan vanhurskaaksi ja suuntunnustuksella pelastutaan, niin hän ilmeisesti sitten luopui uskosta siinä hetkessä. Voitaisiin ajatella näin. Sitä voi teologit nyt miettiä, että luopuiko hän, vai oliko se semmoinen asia, että se uskon kipinä säilyy siellä sydämessään. Mutta Jeesus sanoi jo tämän etukäteen ja sanoi, että Pietari tulee palaamaan.
Älä pelkää sitä epäonnistumista, koska Jumalalla on tie. Jos eksyt polulta, hänellä on voima johdattaa sinut takaisin sinne polulle, mistä olet eksynyt. Älä jätä sen takia aloittamatta ja yrittämättä. Älä jätä niin kuin seuraamatta Jeesusta vaan sen takia, että jos tässä käy huonosti. Vaikka kävisi huonosti, Jumalan pojalla on valta johdattaa sinut takaisin. Luota siihen. Ei kannata sen takia jättää aloittamatta Jeesuksen seuraamista. Jeesus itse rukoilee sun puolestasi, niin kuin tässä sanotaan. Minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi raukeistuu. Ja mä sanon sinulle, joka siellä kuuntelet netissä tai täällä paikan päällä, Jeesus on rukoillut sun puolestasi, ettei sun uskosi raukeaisi tyhjiin. Hän haluaa, että sä löydät tien hänen luoksensa. Älä anna epäonnistumisen pelon viedä sua pois Jumalan luota. Ja viimeisenä kaikille meille, tulkaa veden ääreen. Jesajan kirjan luku 55 alusta. Tulkaa kaikki janoiset, tulkaa veden ääreen. Te, joilla ei ole rahaa, tulkaa. Ostakaa viljaa ilmaiseksi, syökää, ottakaa maksutta viljaa ja viiniä. Tätä on Jumalan armo. Me halutaan, että se on saatavilla, niin kuin se on ollut minulle saatavilla, niin kuin se on ollut monelle meille saatavilla, ilman että sitä on kukaan, ilman sitä, että Jumala on siitä ottanut maksua. Me halutaan, että Jumalan armo on meidän kaikkien saatavilla. Ja mä haluan vielä muistuttaa, että se on saatavilla ja se, että se on meille ilmaista, ei tarkoita, että se on arvotonta tai että se ei olisi maksanut mitään, vaan Jumala on maksanut äärimmäisen paljon. Jumalan poika on antanut henkensä sun puolestasi ja koko ihmiskunnan puolesta. Se on maksanut suunnattomat kärsimykset. Se on maksanut taivaalliselle isälle suunnattomat sydänsurut, kun hän on joutunut tuomitsemaan oman poikansa. Se ei ole ilmaista ollut, mutta se on sinulle tarjolla ilmaiseksi. Se on siis arvokas lahja. Älä menetä toivoa, sillä tänään on pelastuksen ja anteeksiannon päivä. Jeesus on syntisten ystävä ja epäonnistuneiden ystävä. Ja vaikka se tuntuisi mahdottomalta, niin Raamattu vakuuttaa. Mäkin haluan sulle vakuuttaa näillä Raamatun kohdilla, että Jumala hyväksyy sut semmoisena kuin sä oot. Juuri tässä tilanteessa kuin sä oot. Ja sun ei kannata lykätä tuonnemmaksi, ottaa yhteyttä häneen. Tuu tänään Jeesuksen ristin luo ja jätä siihen taakkasi. Jos sä haluat tehdä nyt sen päätöksen, joko tässä paikan päällä, tai siellä Facebookissa tai YouTubessa, niin sä voit nostaa kätesi, siellä on semmoinen käsisymboli siellä Facebookissa tai YouTubessa, tai täällä voit tehdä sen, ja laitetaan sinne nettiin tuo yksi linkki. Sä voit myös tehdä sen rukoilemalla syntisen rukouksen. Voit rukoilla sen niin monta kertaa kuin haluat. Siellä Petri laittaa linkin siitä, jos haluat olla uusi uskossa. Mutta sä voit tehdä näin, rukoilla mun perässäni tällä tavalla. Ja tämän rukouksen jälkeen, jos sä haluat ottaa Jeesuksen vastaan, sä oot Jumalan lapsi. Ja tästä alkaa tie. Mutta mä haluan myös sulle sanoa, joka on näissä muissa vaiheissa. Mietit, sä pakenet kenties sitä, mitä Jumala on halunnut antaa sulle tehtäväksi. Sullekin on armo. Jumalan pojan armo on sulle, joka pakenet tällä hetkellä kutsumustasi. Sinä, joka oot kenties eksynyt sivupoluille. Rukoile säkin tämä rukous. Ja sitten vielä tilaisuuden jälkeen, jos haluat, niin tule juttelemaan ja rukoillaan vielä lisää. Mutta nyt rukoillaan yhdessä tämmöinen. Joku vaikka Jyrki voi sieltä kaiuttaa tämän niin kuin näin, että mä osaan pitää tauot. Pitääkö ottaa mikrofoni? Kato, mä rukoilin, sä rukoilit perässä. Joo. Rakas taivallinen isä. Olen tässä sinun edessäsi. En ole sinulle kelpaava itsessäni. Mutta haluan uskoa, että sinä haluat minut. Haluan uskoa, että sinä et tahdo jättää ja hylätä minua. Haluan uskoa, että kelpaan sinulle. Sinä tiedät, että minun syntini ovat veriruskeat.
Ja siksi haluan ottaa vastaan sinun armosi, joka on Jeesuksen veressä. Anna minun syntini anteeksi. Ja pyydän sinulta anteeksi myös tulevia mokiani. Ota minut vastaan. Haluan tästä hetkestä eteenpäin olla sinun lapsesi. Aamen. Jumalan hyvää siunausta sinulle, kuulija. Me jatketaan täällä, jos Jyrki haluaa vielä striimiin sanoa loppusanat. Meillä on hyvä Jumala, jota me saamme lähestyä, ja meidän ei tarvitse pelätä sitä, hyväksyykö Jumala minut. Lue Raamattua, niin näet, mitä hän ajattelee sinusta. Kiitos. Aamen. Kiitos Markulle ja kiitos Jumalalle. Kuntaa, ja me odotamme sinua. Ja meille muille niin kerätään kolehti tässä ja sitten ja Mariana ja Marjo ja Ilkka ja AP tulee tänne soittimen ääreen. Tällä hetkellä meillä ei ole kahvia, koska se ei ole aina, koska ei ole aina tekijöitä, niin eletään vähän tämmöisessä keskeneräisessä seurakunnassa, kun me itse kaikki sitä olemme. Mutta ylistetään ja kerätään kolehti. Tuolla on maksupäätä, jos haluat kortilla maksaa. Ja kokouksen jälkeen, jos haluat, että sun puolesta rukoillaan, niin voit tulla tähän etupenkiin. Niin, näin. Lauletaan semmoinen kuin Syvä joki, Isä taivaan, Isä suurin, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa.